Olen Hyry Saija. Opiskelen puuteollisuuden perustutkintoa 3. vuotta ja valmistun teollisuuspuurakentajaksi. Opiskelu on sisältänyt puutuoteteollisuuden valmistusta, CNC-työstämistä, 3D-CAD-suunnittelemista ja opiskelu on tosi monipuolista. Täällä on ollut tosi mukavaa kyllä. Tällä alalla se suunnittelemisen tärkeys korostuu ja eniten aikaa me varmaan ollaan vietetty siellä suunnittelemassa ensin näitä asioita. Kun kaikki on valmiiksi hyvin suunniteltu, niin sitten täällä hallin puolella ne asiat hoituu tosi nopeasti. Me ollaan tehty vaikka monia roskakatoksia, että ihan alusta asti suunniteltu ne itse. Sen jälkeen on ollut puitten lajittelu, sormijatkosta ja sitten tätä CLT-elementin valmistusta ja sen elementin työstämistä sitten CNC-koneilla. Työllistymismahdollisuuksia on todella paljon suuriin ja pieniin yrityksiin. Ikkuna-ovitehtaat ja talotehtailla on suurta kehittymistä CLT-talojen puolelta. Sinne on tullut tosi paljon lisää työpaikkoja koko Suomeen ja maailmalle. Ja miksei voisi yrittäjäksikin alkaa tällä koulutuksella aivan hyvin.